Moi vaan kaikki siellä ja tervetuloa kattoo tämän vuoden ensimmäistä melontavideoa. Ette voi uskoa kuinka hyvältä tuntuu sanoa toi lause. Mä oon odottanut tätä hetkeä tosi pitkään. Koko talven ja nyt on siis tammikuu. Onks 21. päivä ja Helsinki on tänään aikamoisessa sumussa. Mä en tullut sen takia tänne vaan mä oikeastaan tuossa eilen sain tämän ajatuksen päähän ja kävin vähän kattoo tätä Vantaajokea. Ja kävin kattoo tuota lähtöpaikkaa, joka on Tapanivainion uimaranta. Se näytti eilen sellaiselta, että mä päätin, että tänään kun on lauantai ja vapaata töistä, niin lähden sit melomaan. Laitahan kanavatilauksen, jos et ole vielä laittanut, ja nyt alkaa oikeastaan ellei nyt jotain kauheata takapakkia tuu tässä talven tulossa, niin kovia pakkasia, että vetäisi uudestaan joet jäähän, mutta kyllä mä nyt melkein sanoisin, että tästä alkaa kausi 23 melontakausi, ja ei varmaan kovin pitkiä reissuja voi alkuun heittää sen takia, että loppuu vähän niinku melottava kesken, kun ei pääse silleen täältä eteläisestä Suomesta oikeastaan pois. Tai siis tietenkin pääsee, mutta kun menee tuonne pohjoisempaan, niin ei oo. Ehkä vesi on vielä siellä aika jäykkää ja tolle ei pääse järvillekään vielä. Niin, kuitenkin nyt ollaan täällä ja nautitaan aivan upea sumuinen keli. Kohta tullaan Helsingin vanhimmalle sillalle. Tässä urbaanimelonnassa on se kiva puoli, kun nämä niin joetkin, Keravajoki ja Vantajoki menee kuitenkin sille, että tässä menee kävelyteitä kuitenkin tässä joen varrella aika paljon, niin mä oon pysähtynyt monta kertaa ihmisten kanssa juttelemaan ja just tänään puhumaan tästä niin mielettömästä säästä ja sumusta ja tästä miten kaunista täällä on. Jotakin niin paljon kun mä tykkään yksin meloa tuolla erämaissa, niin sit tässä on kyllä jotain hauskaa kanssa, kun mennään täällä vähän ihmisten seassakin voi kirjaimellisesti sanoa aina välillä. Aika hauska juttu ja tosi moni on niinku ottanut kuvia, mä oon nähnyt ja sitten yhdeltä mieheltä itse asiassa pyysinkin, saan hyvällä tuurilla, jos hän kerkiää lähettämään vaan, niin kuvan tämänkin videon pikkukuvaa varten, niin mahdollisesti olette sen nähnyt tai sitten jos mä en sitä saa videon julkaisuun mennessä, niin vaihdetaan se tähän sit siinä vaiheessa kun tulee, koska mä ajattelin tämän videon ehkä mahdollisesti julkaista huomenna jo. Katsotaan miten mä kerkeen edittiä tekee. Lähdettiin tosiaan tätä Keravajoen haaraa tulemaan jo aikoja sitten ja pikkuhiljaa tullaan tänne. Onko se nyt joku mikähän pato se nyt oli ja koski. Tossa onko se Kirkonkylän koski vai mikähän se nimi on. Pikkuhiljaa tullaan sinne päin ja jossain vaiheessa pidetään kahvitaukoa. Pysähdyttiin tähän pikkasen kahvitauolle, koska kuitenkin jonkun verran tossa joessa virtausta ja löytyi tämmönen kiva akanvirta tai tämmönen kolonen, mihin mä saan kanoottini ängettyä ja otetaan vähän kahvia Cafetorian Grand Palomariin itse asiassa ja pistetään tonne videon kuvauskenttään linkkiä tonne Cafetoriaan, joka on nykyään tämän kanavan yksi tukijoista. Kiitokset sinne suuntaan ja jos hyvä kahvi kiinnostaa, niin käypä kattoo linkki, mutta sen verran tuli mieleen semmonen
juttu, kun mä tuossa uuden vuoden videossa vähän puhuin siitä, että kanava niin back to basics ja pitäisi niin kuin, että kun on ollut kanavalla sitä sun tätä ja sitten te katsojat olette varmaan niin kuin alkanut seuraamaan mua niin kuin erilaisista syistä ja sitten kanavalla on aika paljon varmaan niin kuin erityyppisiä niin kuin tavallaan katsojia siinä mielessä, että minkälaisia videoita te haluatte nähdä ja mä rupesin miettimään sitä, tai siinä videolla sitä puhuin, että pohdiskelin, että enemmän ehkä voisi palata siihen, mistä tämä kanava on alkanutkin ja mä haluan sen verran siitä korjata, että se sitten jotenkin tulkittiin parin palautettakin siitä tuli, että joo, että tee nimenomaan semmoista, mitä itse haluat, että äläkä tee niinku sisältöä sen mukaan, mitä muut haluaa. Tälleen siihen vaan semmoinen niinku korjaus, että mä oon tällä kanavalla, kun mä oon kaikenlaista tehnyt, niin se on ihan osa mun luonnetta, että mähän on lapsena niinku harrastanut kaikki mahdolliset pallopelit, niinku vesipallosta, käsipallon ja koripallon kautta jalkapalloa ja karatea ja ties mitä. Että mä oon sellainen niinku luonne, että mä kyllä haluan testailla kaikkea. Niinku, se ei ole johtunut siitä, että mä olisin jotenkin halunnut miellyttää mahdollisimman laajasti katsojia, että mä oon niinku tehnyt kaikkea. Se ei ole siitä ollut kiinni, vaan mä oon tykännyt kokeilla, mutta sitten kuitenkin tässä mietiskellyt, kun mä oon koko pitkän talven tässä kattonut kaikkia mun tommosia tommosia melontareittivideoita, niin sitten jotenkin ruvennut kaipaa itsekin niitä kanavan alkuaikoja. Silloin kun lähdettiin vaan kanootilla järviretkelle ja yövyttiin saaressa ja tehtiin siellä niinku retkeilyjuttuja ja kalastettiin ja tolleen, niin sitten on tullut vähän semmoinen, varmaan johtuu tästä talvesta, mutta semmoinen aikamoinen kaipuu niihin silleen vanhoihin aikoihin, ennen kuin mä rupesin harrastaa koskimelontaa, niin sitten mä jotenkin nyt tällä hetkellä sitä mieltä, että nyt tulevana talvena sen lisäksi, kun käydään tietenkin jokiretkillä ja koskiikin laskemassa, se on lähellä sydäntä, mutta sitten jotenkin musta tuntuu, että mä haluaisin nyt tehdä enemmän sitä, mitä mä silloin alkuaikoinakin tein, eli lepposta kalastusmelontaa ja tollaista, että ei niinku ole sellaista kauheata pingottamista. Tai en tiedä, onko mulla pingottamista ollut koskaan, mutta kuitenkin, että en mä tiedä, ehkä te ymmärrätte, tai sitten mä en osaa selittää, mutta katsotaan. Joo, kyllä täällä on jonkun verran vettä. Tää pysyy kamera pystyssä. Enpä lähtiessä arvannut, että olisi voinut ottaa aurinkolasit tälle retkelle mukaan. Sumu nimittäin hälveni ihan totaalisesti. Mehtämikko oli eilen ja tänään Helsingissä ja tänään se valitteli, kun on niin kova sumu, ettei näe eteensä täällä Helsingissä. Ja sitten mä laitoin sille viestiä, että jos tarvii lainaksi GPS-laitetta, niin ilmoittaa vaan, niin mä tuon sille, koska näytti olevan kaveri vähän hukassa niin sanotusti isolla kirkolla. Että onhan se tommonen niinku whiteout-tilanne niinku tällaisessa metropolissa niin kuin Helsinkikin, niin on sellainen maalaiselle aika kova paikka.
Jännä toi sumu, se on kun veitsellä olisi leikannut äsken tultiin takaisin tai tullaan kohta takaisin Vantaajoelle täältä Keravajoelta, niin ihan jos tässä on sellainen kohta, kun alkaa taas sumunen maisema ja tuolla äsken niin oli ihan kirkasta taivasta ja nyt meininki taas muuttui erilaiseksi. Tosi jännä keli kyllä tänään. Ja erittäin jees. Tosi kiva on ollut meloa pitkästä aikaa. Ja ainoa ongelma nyt mikä on ollut, niin mikä mulla aika usein on, niin kramppaa sormet pikkasen, mutta ei ole vielä silleen pahasti. Mä luulen, että se on vaan silleen tottumattomuutta niin enimmäkseen, kun ei ole tullut melottua. Niin, aika makea tää paikka, missä yhtyy Keravajoki ja Vantaajoki. Tuolta oikealta tulee virta ja mennään tänne vasempaan alavirtaan. Ja sitten kuten sanottu, niin tuo mun selän takana niin on sitten Keravajoki, mistä tultiin. Ollaan tässä risteyksessä ja just tässä mietin, niin lähdetään pikkuhiljaa alaspäin, mutta onpa kaunista. Moi moi! Morjens. Ei ole paljon tullut muita vastaan. Ei oo muita tullut vastaan. Joo, terveisiä vaan Kaimalle, joka tuli kajakilla vastaan ja nauraskeltiin, kun ei tosiaan paljon muita tullut vielä vastaan, vaikka onkin ihan upea päivä. Tänään melo on ihan käsittämättömän hieno tää sumu ja onpa ollut kiva päivä. Kiva päivä. Laitellaan pikkuhiljaa pakettiin tätä videota. Tässä ei kummosia enää tapahdu, aletaan olemaan kohta perillä ja näin poispäin. Niin kiitoksia vaan sulle kun katsoit tämän videon ja jos tää on sulle täysin tuntematon uusi kanava, niin laitahan tosta kanavatilaukseen ihmeessä ja siitä haluan vielä muistuttaa itse asiassa siitä, kun siellä on se kellonkuvake, mistä pystyy valitsemaan sen kaikki. Niin se on tapa, millä saat aina ilmoituksen sitten meikäläisen uusista julkaisuista. Nimittäin tässä on ihan hiljattain 2 ihmistä kertonut, että ne ei ole saanut ilmoituksia mun uusista videoista. Toisella näistä oli jäänyt jopa vuoden videot väliin. Ja sehän on ihan myrkkyä meikäläisen korville. Että jos haluat ilmoituksen niistä mun videoista, niin laita se sieltä päälle, niin paina sitä kellonkuvaketta, niin sit saat ilmoituksen. Jos et halua ilmoitusta mun videoista, niin älä sitten tietenkään paina. Mutta tästähän tää taas lähtee. Melontakausi 2023 ja tervetuloa vaan meikäläisen messiin. Ja jos ei tästä kummasta takatalvea tuu, niin jatketaan tällaisella ja mennään kohti tulevaa kesää ja entistä hienompia seikkailuja. Kiitos vaan sulle ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!